Seuraavaksi olisi vuorossa sitten lohen perhokalastusta ja sehän alkaa aina tästä kamojen desinfioinnista. Olkaahan huolellisia. Ai että mikä on tilanne? Tilanne on se, että kun laji vaihtuu, niin kaikki kamat käydään läpi. Kalastusvälineistä vaatteisiin ja ruokiin. Rinkat ihan levälleen ja lohen kalastukseen valmistaudutaan. Syydään taas tuo meidän perinteinen mättö ja pakataan tässä rinkat ja sitten kävellään aika raaka veto, mutta ihanaa tässä on se, että keli muuttui. Täällä on joku, oliko 12 lämmintä ja se on aika lailla ihanteellinen keli kantaa rinkkaa. Itellä vähän arveluttaa, kun tuli poltettua hartiat, että miten se hankaa se viileke tuohon palaneeseen olkapäähän, mutta eikä mitään kun taistellaan niin jolumetusti. Tämän kun minä raapasen, niin marssista semmonen noin 50% menee sillä hyppyyttää ja sitten alkaa hyytymään vasta. Sitten mennään kitumalla se loppu. Just tuossa tein bisnestä euron vuorokausin vuokrasin minun ultralight-penkkiä. Miten löllyksusjakkara rinkkaa. Ja nyt niin kuin olette huomannut, meillä on Kota-majoitteinen ja tämä Kota-kangas painaa 7 kiloa. Ja se on aina semmonen, se joku joutuu kantamaan ja tällä kertaa valitsivat porukan heikoimman miehen kantajaksi. Eli ei suinkaan Aapoa tuolla taustalla, vaan minun. Vähän törkeää toimintaa, mutta saa nähdä. Nyt ollaan matkalla. Nyt se kaikenlainen länkytys ja lässytys on tehty ja lähdetään liikenteeseen. Ja karavaani kulkee. Se tuntuu tässä 200 metrin kohdalla vielä, että tää on ihan hauskaa puu. Nätti keli ja maisemat kohilla. Kohta 4 kilometriä rullattu ja voi jo ihan niinkö ihan hirviä hommaa. Varmaan joku 3/3 tultu ja hiki valluu silmiin. Kyllä kysyy luonnetta. Ja taas käytiin uimassa, mutta koska kyseessä on koko perheen viihdeohjelma, niin en ottanut tuosta uintihommasta materiaalia. Siinä se on meidän kohde. Harmi vaan, että se varsinainen kohde on tuolla noin 10 kilometriä ylempänä vielä. Se tuo tauon ja siinä kun käy uimassa, niin vaikutus on ihan älytön. Eka kilsa menee ihan juoksemalla eikä tunnu missään. Sitten taas. Mutta niinku 2,5 kilsaa olisiko seuraava breikki. Saattaa olla reilu 3. Kyllä sillä vaan näkyy olevan lohia montussa. Ötökkää on ihan olkapät koko ajan täynnä sääski. Siellä on joku. Immee niin julumetusti. Alkaa tappaa. On se. Onko ihan oikein nyt? Aivan älyt. On se huikea kun päästiin solaa ohi, niin yhtäkkiä onkin niin valossa. Näin toimitaan sitten heti kun on tauko paikalla. Siellä seuraava mies juoksee jo jokki. En tiedä, tuntuu, että pikkusen valo eilen. Kyllä sääskiä. Joku sääski Jussia kuppaa siitä.
Ei oo paha vielä. Kyllä se tässä kohtaa on niin viimeisen päälle komia, että alkaa niinkö kääntämään voiton puolelle. Jonkunlainen taaperus se vielä on leiripaikkaa, mutta jotenkin kun tuo laakso tuossa ilta-auringon valossa aukeaa, niin huhhuh. Punkkimäkärämies, no otan silläkin sääskiä, mutta sitten on mies, jolla mielestäni ei punkkimäkärää käsittääkseni oo ja mulla on pelkkä testosteroni. Testosteronilla koittaa karkottaa, niin ei täytä toimivan kovin hyvin. Mulla on sama. Taas ne pölähti jostain, vaikka tässä käy ylängöllä vähän ilmavirtaa. Me tehtiin se. Huhhuh. Saako telttaa pystyy? Tuolla tästä rannalla niin menneekin poroa sitten. Ai että pääsin valitsemaan ensimmäisenä paikan teltassa. Voitto saa kivipaperisakset jälkeen. Tosissaan tuli tämmönen satumainen usva tänne meidän laaksoon ja se vähän jotenkin tekee semmoisen seesteisemmän fiiliksen. Vaikkakin täällä on perhot valittuna jo. Meikäläinen lähtee tuommoisen. Ei me pitkään, niistä on tuolla kalalla jo. Siellä on perhovapoja pitkiä poikin valmiina ja avausperhoja on piiloteltu. Jokainen uskoo omaansa. Tämä on aina. Tämä on siis taas tuntuu, että jos ei oo tunnin päästä kallaa, niin on ihme juttu. Ja sitten taas tunnin päästä se fiilis voi olla pikkusen eri. Mulla on ollut viime vuosina sillä, että mä oon saanut viimeisellä luvalla useampana vuonna kalaa. Ja kun sä 3.4. lupaa heität tuolla, niin silmät alkaa jollain sellaiset tyhjyyteen katsovat ja asento semmonen veltto ja täysin apaattinen ja kuitenkin kun jatkat heittämistä, niin sieltä se on lopulta tullut. Saa nähdä. Kova on luotto, että nyt ei mennä pitkällekään ensimmäistä luppaa, ettei ainakaan viimeiselle. Vaikkakaan lohitilanne ei tänä vuonna ollut mitenkään niin kuin älytön, mutta siellä kohisee taustalla meikäläisen aloituspooli ja taas KPS, että kuka menee mihinkin ja kuka saa valita ja tämä nyt sattui meikäläiselle ja sattumalta samaa pooli, mistä 2 vuotta sitten sai sitten, oliko se toiseksi viimeinen lupa vai viimeinen, eli 3. tai 4. niin sain kala. Tämä hetki on niin kuin lohen saannin jälkeen ehkä paras lohen kalastuksessa. Se optimismi on niin kovaa, että se tuntuu jopa todennäköisellä, että minä saan, ennen kuin mä oon tuosta tuon pätkää heittänyt läpi, niin saan kalaa. Mutta minä lähden piiskaamaan, niin kohtaan se nähdään. Joo, ei tullut tälläkään kertaa ekalla poolilla, ekalla setillä kallaa. Siellä kaitsu viihtoo taustalla. Jengillä kuitenkin kiinnostaa, että minkälaisilla välineillä mä kalastan lohta. Ja oikeastaan mun ykköstyökalu näillä tämmöisillä pienehköillä, mutta ei ihan minijoilla on tämmönen 11 jalkane switch. Switch on kevyt 2-kätinen. Sanotaan, että 1,5-kätinen, mutta kyllä se käytännössä 2-kätinen vapaa on. Tosi kevyt. Ja miksi mä käytän switchiä, niin se on
kun taas sitten osa tommoset hifistelyäijät sanoo, tai minä tiedän, joidenkin mielestä tämmöiselle pikkujoille yksikätinen on ainut oikea vaihtoehto. Ja se, että miksi mä heitän switchillä enkä yksikätisellä on se, että se on vaan niin mukava, kun yksikätisellä tulee kuitenkin heitettyä rautua ja harjusta tuolla kotipuolessa kalastettua. Ja tavallaan ainut paikka, missä voi käyttää tuommoista kaksikätistä on nämä lohihommat. Ja se on niin eri tekniikat, millä heitellään. Sitä joutuu vähän miettimään. Tavallaan se heittäminenkin on hauskaa. Ja tavallaan yksikätisellä joutuu viuhtoon niin kuin monessakin kohtaa tämmöiselläkin joilla, niin tavallaan sitä omaa maksimia. Ja sitten taas switchillä, kun mikään ei perustu tavallaan voimaan, vaan sä koko ajan voit heittää rennosti. Se ajoitus siinä heitossa on tärkein. Eikä niinkään se voima. Yksikätisellä sitä joutuu laittaa monesti vaan aika reilusti. Sitten kun heität 5 vuorokautta, niin olkapäällä alkaa kipiä. Että siksi näin. Sitten perhoista, niin perus tommoista lohikoukkuperhoa 2 haarasta tulee heitettyä aika paljon. Sitten vähän niinku veestä riippuen ja joesta riippuen. Tälläkin joella niin ylävirtaa heittäminen ja painotetun perhon käyttäminen on kiellettyä. Niin tavallaan nyt mulla on peruskoukkuperho ehkä se niin ykkösvalinta. Ja sitten painoton putki. Miksei. Ja sitten jotakin hitsipilliä on tullut uitettua joskus hyvälläkin menestyksellä. Siinä ne oikeastaan tällä joilla on. Tietenkin sitten nymfikalastus joilla missä se on sallittua. Silloin käytän kyllä yksikätistä pelkästään. Ja on mulla nytkin tuo yksikätinen koko ajan mukana. Siinä on pinturia monesti ja hitsiä. Että suurin piirtein tämmöisellä setillä meikäläinen kalastaa. Ja sitten kun on hyvä kahlutakki ja kahluhousut ja kengät, joilla pystyy vaeltaa. Toisinaan tulee vaellettua yhdellä kalareissulla niin kuin leiristä 10 kilometrin päähän kahluhousut jalassa, niin kenkien pitää olla. Ei millään huopapohjaisella oikein, kun on maalla niin liukkaat, niin ei vaan pysty. Nyt on se pahi hinku heitetty pois. Ei tullut kallaa. Nyt pitää päästä siihen niin kuin rentoon, rauhalliseen fiilistelymoodiin, koska pakottamalla täältä ei kallaa tuu. Vaan fiilistellä, nauttia, ottaa rennosti ja aina välillä heittää, kun tulee semmonen fiilis. Kaitsu joutuu heittämään double speillä, koska kaitsu heittää tuosta vasemmalta. Ja silloin kun joki virtaa tuonne niin kuin oikealta vasemmalle, niin vasemmalta puolen heittäjällä ei toimi ihan sama heitto kuin oikealta puolen heittävällä, mutta hei, nuo menee hivistelyksi. Ei ole olennaista. Tavallaan tärkeintä on saada se perho vetteen sillä, että se niinkö saadaan paikkaa, jossa kalakin todennäköisesti ja mahdollisesti liikkuu. Mä ite oon aika huono heittäjä. Se on vähän semmoista roiskimista. Mulla on tommonen painava, paksu skagitti-klumppi. Eli se on vähän semmoista roiskimista ja räkimistä, mutta se on toiminut niin hyvin ja mä sillä nyt osaan kalastaa. Niin en lähde kyllä vaihtaa. Perhokalastuksessa ei niinkö tavallaan se hifistelyn, sillä ei ole mitään rajaa sille hifistelyn. Meikäläinen on enemmän semmonen funkkisäi, että mikä toimii riittävän hyvin, niin sillä mennään ja unohdetaan se turhaa höpöttely. Nyt tulee iloisen näköinen kalamies siellä. Mikä siellä on? Onko lohi siellä?
Otin titin pois. Sä otit titiin pois. Joo. Onneksi olkoon. Kiitos. Miltä tuntuu? Tämä on hyvä aloitus. Hyvää ruokakala. Oho. Ai et. Makia. Ja ensimmäisellä luvalla. Onnistunut aloitus. Oliko eka lasku? 3. lasku. 3. Okei. Mahtavaa. Minut veti jo tuossa vähän niinkö nöyräksi. Tämä ei haittaa mitään, Mikä? että tuli tämä. Siis Kala. tämähän tarkoittaa käytännössä sitä, että me syödään kallaa. Kyllä. Ja potut on mukana, niin pitää ainakin yksi ottaa. Kalaa keitto. Keittokala. Mahtavaa. Kyllä se niinkö nöyräksi veti jo tuossa. Kahdesti laskin tuo. Eikä oo mitään niinku tapahtumia ollut. Ja... Onko näkynyt ilmassa? Ei. Ai ja. Ei just. Näkyy tuolla? Näkyy siellä jotain. Okei. Niin kaveri tulee sitten titin kanssa. En pane pahakseni kyllä. Maki. On se sievä kala. Olisi vuorossa operaatio perhonvaihto. Mitähän tosta lähtisi? Siitä lähtee. Nyt on aika varma haisto, että tällä tulee. Joo, tulihan se Jarille kiire, kun lohi hyppäsi tuossa. Olisiko 4 metrin päässä? Se on jännä vaan, kun tuossa alat vaipua semmosen niinku heittoja, askelia, semmoisen säännöllisen rytmiin ja sitten yhtäkkiä lohi hyppää tuossa niinku 5 metrin päässä, niin tulee sitä sähköä, mutta näyttäisi, että no hyppivä lohi nyt aika harvoin tarttuu, mutta luo se uskoa tähän omaan tekemiseen. Olisiko sitä nyt 3 tuntia kalasteltu ja tuossa vetasi 3 kierrosta ja oli 2 tarkoitus vetää, mutta sitten hyppäsi vieressä lohi ja vetin 3. Ja en tiedä, tuntuu edelleen siltä, että heitolla millä tahansa sieltä voisi tulla kala. Mutta että ei ole semmoista pakottavaa tarvetta. Tavallaan jotenkin osaa fiilistellä tätä kaikkia siihen malliin. Ei niinku... Olisi ihan fine, jos mä en tällä reissulla saisi ollenkaan kala. Mulla on ollut niin hyvä tuuri nyt kalahommien kanssa. Se on oikeastaan ihan ansaittua, mutta annetaan mahdollisuus silti. On tässä vielä peliaikaa hyvinkin paljon jäljellä. Tää on kyllä aika lailla parasta, mitä ihminen voi tehdä. Ei vaan oo mitä asiaa nukkumaan, vaikka kello on 3 aamulla. On vaan yksinkertaisesti ihan liian komia. Jotenkin kun alkaa tuo aurinko tuossa mun läpi. Se vaan niinku luo semmosen usko, että kun kirkastuu, niin kalatkin herää. Mutta pitää yrittää malttaa yhden pikku poolin jälkeen lopetella ja menisi tuon rytmi avaa. Siihen perinteiseen, että aamu 8-9 alkaa nyt. Nyt se on sitten aika mennä pötköttelemään ja Aapohan se otti meille sen ruokakalan. Muut ei saanut tapahtumia, mutta pakko hehkuttaa tuota hommaa. Jotenkin tuo moodi, kun sä heität, sä voit vartiksi istahtaa rannalle kattelee. Periaatteessa ihan sama kalastaksää vai istuksää, mutta se jotenkin se läsnä oleminen, ettei on vaan se joki ja kalastus ja sällit ja välillä joku saa aina toisenaan kalaa ja
Tuo on niinku vaan jotenkin tuo on niin meikäläisen juttu. Ja nyt meikäläisen juttu on pikku iltapala ja nukkuminen. Ei muuta kuin huomis. Tässä on pari tuntia nyt heräilty ja tulin kattele vähän tältä ylempää. Tuolla näkyy meidän leiri. Sieltä nousee ihan reilusti. Pääsee kunnon maisemia fiilistelemään. Tuulee etelästä nyt kohtalaisen navakasti ja jonkun verran kalamiehiä kävelee tästä. Ja tuossa näkyy poolilla olevankin 2 kalalla. Taitaa käydä niin, että menen tonne alas ja vähän jotakin vielä haukkaa ja lähden kalalle. Semmonen pikkunätti reissu tuossa leirin lähellä ja sitten vähän myöhemmin lähdetään sitten niinku tosissaan taas vetää. Semmonen perinteinen 10 tunnin kalastussetti sitten ennen nukkumista. Maisemat on kyllä niinkö näin päivänvalollakin niin ihan viimeisen päällä. Tuolla on teltta. Aivan niin kuin taas kalaketon aika. Tästä vaan pitää ottaa pieni videoklippi, kun pääsee lohikeittoa syömään. Sillä maisemalla on makkuu semmonen 95% vaikutus ja tämä keitto on semmonen, että se pystyisi kaupungissakin ottaa tommonen 35 € helposti annos. Voitte vaan kuvitella kuin hyvin. No niin, se olisi niinkö ensimmäinen tämmönen pitkä kalastusveto alussa ja eka lupa jäi siihen Aapon tittiin. Muuten aika hiljasta kyllä joella. Kalamiehiä käveli tonne alas tuossa varmaan 10 kun loppu jengillä luvat, ne myy 3 päivää kerralla, niin joutuvat lähtemään pois, niin täällä poolit alkaa tyhjenemään ja mulle se tarkoittaa sitä, että pääsee kalaan. Nyt on vähän semmonen fiilis, että on semmonen pieni mahdollisuus saada kala. Kun viimeksi lähin kalalle eilettäin, niin tuntui, että on semmonen pieni mahdollisuus, että jäisi ilman kalaa. Niin se vaihteli. Mutta on mulla mahdollisuus ja fiilistellä ja kalastella ja nautiskella. Oliko se näin, Antti, että sä juurikin kalan napparit? Joo, tästä näyttäisi taimenen poikaselta, kun ei kyllä se lohi oo. Joo. Lohen poika. Ensimmäinen. On niitä tullut muutamia. Aijaa. En täsmällisesti muista, mitä fiilistelin tuossa, oli ääniraita tuhoutunut. Mutta tuota hienoa aurinkoista säätä ja pian tulevia päiväunia. Mutta enpä arvannut, että kuinka paljon keli voi muuttua reippaan tunteroisen päiväunien aikana. Muuttuu kelit sillä kohtuu pikaseen täällä Norjassa, kun äsken meni, on se nyt 1,5 tuntia kun menin päiväunille, niin aurinko paistoi pilvettömältä taivalta ja oli lämmintä. Niin nyt on niin kuin todella paljon kylmempi ja sitten se taas tämä sumuun työnsi jostain tuolta lieneekö mereltä. Ja tosissaan piti lyödä vaatetta päälle. Ei se haittaa, se on kalastajakeli. Ja sillä aikaa kun Jari on nukkunut päiväunia, niin tuolla alavirrassa on näköjään tapahtunut jotakin paljon mukavampaa kuin päiväunia. Me pysytään kalassa huomenna. Komia tommonen hyvän kokoinen titti. Vähän ohuemmaksi, että ei tarvitse pannussa niin pitkään. Merajonki on kyllä käteen. Ne on uutta tavaraa tuossa. Pitäisikö se itellä hiljakseen lähteä katsomaan, olisiko tuolla mulle tuollaista kalaa?
Katsotaanpa tässä vuoroa ootellessa meikäläisen ratkaisu, kun me tehdään tämmösiä rajumpia 12 tunnin kalareissuja leiristä. Mulla on tämmönen Ortliipi rullattava veenpitävä reppu. Saat rangia ja ruuat ja varavaatteet ja digitaaliset välineet, kamerat sun muut tuonne. Ja sitten mulla etupuolella roikkuu Visionin chestpacki, jossa saa karkit ja perhot ja kaikki semmonen mitä tarvii pikas. Itse tykkään tosta ratkaisusta, että mulla on niinku tavarat tuossa, pähkinät, karkit, patukat, sun muut tuossa, perhot pikaasti saatavilla ja sitten tuo veenpitävä, se on suunnilleen nyrkkiin pakkautuu tuo Ortliippi. Kohta on minun vuoro päästä mättämään. On sitten heti tosissaan vähän erinäköistä. Piti pipo laittaa päähän. Tuulee niin kohtalaisesti ja jossa märkää. Niinku vettä sataisiko tuommoista sumua. Ihan kastuu kamat ja kylmää. Mutta tämä on vaan lisää uskoa siihen, että kohta on kala kiinni. On siellä nyt 2, Eki ja Aapo. Ruokakalat on saatu, että ei ole enää se henkilökohtainen tarve saada kyseessä. Lohenkalastukseen näillä pikkujoilla kuuluu aika olennaisenakin osana tämä vaeltaminen kalastustamineessa täällä jokivarressa ja varsinkin päiväsaikaan, niin vaikka lupia myydään nykyään tosi vähän ja lohen tilanne ei ole kovin hyvä, päiväsaikaan tahtoo silti olla jengiä liikenteessä. Joutuu vähän pooleilla oottelemaan, että joskus sitä pääsee kalastamaan ja sitten poolin valtaaminen eli jumittaminen yhdelle poolille, ettei muut pääse kalastamaan, niin on pahin mahdollinen rikos. Pitää varautua siihen, että saa kävellä ihan reilusti. Antti Paisko. Tuossa oli äsken kiinni itse asiassa juurikin missä Antila nyt uisi, mutta siinä hyppäsi. Jotakin merkkiä siitä, että sulla on, Antti, mahdollisuudet saada jopa kalas. Niinkö ilmeistä näkee, että 2 vuorokautta on paiskottu perhoa ja ei kalaan kallaa, mutta ilmeistä näkee, että nyt on luotto kohi. Ollaan niillä paikoilla, missä se on. Todennäköisesti tällä jolla. Joo. Alkaa olla niinkö viimeiset tunnit toiselle luvalle ja edelleen ollaan 2 kalassa yhteensä ja Antikas ollaan 0 kerrossa. Mutta me nukuttiin hyvät päikkerit, niin meille ei vielä tunnu missään. Jotakin elämää on. Ja hyvää huomenta täältä jokivarresta. Kello ehti tänne iltapäivän puolelle ja ennen kuin herättiin. Ja ensimmäinen mies sämähti kallaa, sitten 2 miestä kävi semmoisen kunnon reissun tuolla, niin taisivat tulla vasta reilusti aamun puolella tuonne nukkumaan. Sieltä kuorsaus kuuluu tellasta. Vähän tämmönen harmaa keli, mutta ei onneksi sitä sumua oo. Se kasteli kyllä kaikki niin pahasti, että kaikki vaatteet on päällä, mitä rinkasta löytyy, että siihen malliin on kylmä. Nyt on visiot kyllä aika auki. Kyllä on ollut tapahtumarikas yö tuolla. Tässä on oikea video. Tuo äskeinen oli se pitkä. Oi. Nyt on kunnon semmoista kisastudion meininkiä täällä, kun kerrataan poikien tapahtumia. Ja tuolta se äsken veti tuonne, niin se veti ja pikkusen vaan. Erilaista kalastusta on tää meillä viimein. Papa on niin mutkalla, että
reilulla suolalla lähdetään liikenteeseen, että sitä niinku ihan oikeasti tulee siihen, ja varsinkin tuo paksumpi kohta, niin siinä saa olla reippaasti sitä suolaa. Suolautuminen vie aikaa, semmonen vuorokausi. Kalan lihapuolet yhteen ja sen jälkeen uitetaan se kala, ottaa viimeisen uintinsa 4 litran minigrippipussiin, otetaan ilmat pois. Siinä on tiukka paketti liepeen alle suolautumaan. Siellä medaljonkin muhii hyväksi. Siihen on tällä kertaa vähän pastaa kylkeen. Bon appétit. Tässä on nyt lähdössä pojilla tuommoinen lohipasta on lähdössä jakko. Se on herkullisen näkö. Saapiko irrotella sitä siitä sunnuntai. Kyllä siihenkin nyt sitten jämähtää. Ekströms. Kyllähän se vähän jämähtää. Sesibone firm and tasty. Flätti tuokio. Kaikki edellä mainitut voi lähettää rahaa tänne mainoksesta. Nyt se sillä no minä vaan istun vieressä ja neuvon. Tuossa strategiaa mietittiin viimeiselle luvalle ja päätettiin, että lähdetään valumaan tonne autoa päin. Ja sitten kuitenkin Andyn kanssa hoksattiin, että me lähdetään vielä käymään ylhäällä ja sitten kalastellaan joku tunti ja kävelään takaisin tukikohtaan. Ja se tarkoittaa sitä, että parikymmentä kilometriä tulee tähän ennen kuin silmät ummistetaan, niin kävely. Se voi olla, että siinä vaiheessa kun autolle tullaan, niin on väsyneitä miehiä. Mutta toisaalta taas, jos on saatu kalaa, hyvää kalaa tai kenties 2, niin se väsymys ei siinä kohtaan kyllä haittaa. Laitettiin niinku kaikki pelliin tähän viimeiselle. Vähän semmoista urheilemisen tuntuu. Antti alkoi tommoseksi vuorikiipeilijäksi. En tiedä, kävelepä sinne alas, niin saa vähän mittakaavaa tuo. Tämähän tullaan se pantteriperho, niin tämä on semmoista vuoristopantterihomma. Se on pantterimiksin värinen tuo minun perho. Ja siellä menee nuori vuoristopantteri, mutta on muuten melko julma puotos. Oliko 500 metrin päässä ensimmäiseltä poolilta ja 5 kilometrin päässä leiriltä. Kohta alkaa kalastus ja jännittää oikein. Tästä lähtee viimeinen lupa käyntiin. Aivan älytön optimismi. Mutta kivipaperisakset ratkaisee, kun meistä aloittaa poolilla. Onko valmis? No niin. Sinä aloittaa. Eikä aloittaa. Ja pantterimiksillä. Askel. Joka heiton jälkeen askel vai 2? 2. Otetaan 2. Noniin. Mikä meinas tulla? Meinas tulla 4 askelta vahingossa. Joo. Heittojen väliin. Nyt ollaan semmoisella paikoilla, että se 2 askelta varmasti riittänyt. Siinä on sen verran hyvä pooli tuossa. Minun mielestä vielä oikein se niinku kuuma piste. Tämän poolin kuuma piste on tuolla, missä siima alkaa uimaan tällä hetkellä. Onko se noin lähellä tässä? Niin on. Ja nyt vois ottaa iskua hetkenä minä saan. Ei ollut näin korkealla usko omaan tekemisestä tälle reissulle. Sinne se pääsi Antti paiskoon perhoa. Siinä kävi yllätyksekseni niin, että
Tyhjää heitin pantterimiksiä tuonne pooliin. Kyllä lohenkalastuksessa niin semmonen pahin kusipäisyys. Se rapisee ihmisestä, kun täällä viettää vuorokausia. Mutta on jotenkin hieno fiilis. Vaikka matkaa vielä on tuonne autolle jäljellä semmonen 16. Niin tässä on monituista hyvää heittopaikkaa vielä. Usko omaan tekemiseen ei loppu. Perhoa tulee epäiltyä. Heti alkoi miettimään, että valitsinko kuitenkin väärin, mutta pantteri miksi, niin kyllä mä haluan sitä tarinasta piettää kiinni. Se on nimittäin tarina. Pooli numero 2. Ja Antti pääsi heittämään tietenkin ekana, kun meikäläinen avastuu edellisen poolin. Ja tässä perho rasiaa kaiveli siihen malliin, että vaan ihan perhoa. Sitten muisti, että 4 pussia lähti pantterimiksiä mukaan. Niin en rupia pantterimiksistä luopumaan. Se muuten mistä tuo perhon nimi tulee, niin sehän pohjautuu siihen, että pantterimiksi pussissahan on vihreä, musta ja sitten tuolla tommonen sininen täppä. Ylin mahdollinen pooli. Antti! No. Meillä on autolla joku 18 kilometriä. Vielä se naurattaa. Just näin. Ja vielä enemmän naurattaa kohta, kun meillä on kallaa tuossa rannalla. No joo, nöyrästi, mutta luottavaisella mielellä taas jälleen kerran. Fish on, fish on! On se lohi! Oi! Yes! Yes! Ja mihin otti? No totta kai se otti pantterimiksi. Ai herkku. On se niinkö... Se on salakavala miten se tärppää. Minä sulle näytettiin, joku lopsautti tuohon perhoon ja sitten siima kiristyy ja tämmönen hyvän kokoinen titti. On varmaan 6 vitosta lähellä. Onhan tuo viimeisen päällä. Yes. Se on viimeinen lupa, niin onko jopa mukka? Joo, ehdottomasti. Tulihan se, Mahtava. On niin hyvän näköinen paikka, että jotenkin aivan niin kuin maksimaalinen luotto on. Mutta nyt Antille kalaa ja siellä on isompaa. Sinä hyppäsi jalaka siinä. Minun vieressä, kun oli näin heittää. Tämän myötä vuoden 2024 kalareissu on ihan täydellisen onnistunut kaikin puolin. Tää oli se viimeinen kruunu. Mä olisin pärjännyt tänä vuonna ilman kallaakin, mutta tämän myötä tää on niinku... On niin semmonen... On niin kiitollinen ja rauhallinen ja semmonen... Hieno fiilis. Huomenna on hyvä lähteä kyllä kotiin. Ja sitten se
Mä tuossa isosin sitä panterimiksistä, kun tää natsaa just vihreä, musta perho, niin tää natsaa just siihen panterimiksi sävyyn. Mä uhosin, että mä otan panterimiksillä ja niin se tuli. Sitä on tullut tässä jankattua, mutta se on tarina. No kalastellaan tässä vielä. Mä toivon Antille kyllä. Soitti Antin kanssa, sitten kun Anttikin saa, niin lähdetään kävelemään. Menee kun 7-18 kilometriä autolle, niin on tää. On parasta. On parasta homma. On se ihan oma fiiliksensä käveleskellä, kun on kalakannassa. Ja sitten kun vielä vähän tätä taikametsää sumuakin alkaa repimään auki. Itse asiassa tuonne sumun läpi näkee, että tuonne vuorelle paistaa jo aurinko. Sitten ei tiedä, vaikka saatais kävellä sumussa tuonne, siis auringonvalossa tuonne autolle. Nyt se on taivaalla kohti autoa aloitettu, nimittäin siihen jäi ylipuoli taakse ja kello onko jo 1:30 yöllä ja optimitilanteessa me ollaan aamu 6 perillä väsyneenä. Tiedätkö Antti mitä? No. Jätkä elää nyt tällä hetkellä elokuvaa. Nyt on kyllä olosuhteet niin kuin hienoimmassa taideelokuvassa. Oho. Mutta Aika... ei, kyllä tää on ihan täyttä todellisuutta. Tämä on meille totta tämmöinen. Ei tarvitse pelkkää elokuvaa elää. Moni näkee tätä vain elokuvissa, mutta me Antin kanssa eletään tätä. Ihan todellisena elämänä. Tämä on meille tämmönen, mikä nyt on? Perus lauantai-aamu. Kello 2:30, vähän yli 2 yöllä. On kyllä kerrassaan oikea valo. Eiköhän viimeisen luvan viimeiselle laskulle niin Antille sattunut karmein mahdollinen. Hyvä kala oli kiinni joku 5-10 sekkaa. Viimeisellä laskulla niin joo, me jättää semmosen niin tyhjä hetkeksi semmosen piippaa niinkö ois joku granaatti räjähtänyt vieressä. Kuuluu vaan, että piip ja se on todella raaka, jos et 3 päivää kalastanut loppuun tommonen, mutta sitten taas toisaalta niin se jos joku kuuluu lajiin ja se on yksi niistä syistä, miksi lohen perhokalastus on äärimmäisen hieno laji. Aina ei voi voittaa ja se haaste. Me lähdetään Talsiin leiriin. Melkein 5 kilsaa ja siitä 12-13 autolla. Kova yö tulee vielä. Malttaako se Antti? Se lähti jatkoaikaa ottaa. Tässä se oli lähtissä vielä meidän leiri. Siinä on jäljellä kuin muutama keksipaketti ja vähän kahvia. Tuolta pientä mestari meikäläisen kalasta tommoset nopeat filleet vielä raapas. Ja aivan kohtalaisesti löytää sääsket meidän. Niin kuin kalastuksen osalta reissu erittäin lyhyesti yhteen. Vähän huolestuttavaa on kalatilanne tälläkin joella, niin kuin koko Norjassa ja Suomessa. Vähän hirvittää, että loppuuko harrastus tässä. Pääseekö kalaleen, jos meininki jatkuu tämmöisen.
aika vähän nähtiin kaloja kyllä kokonaisuutena. Tapahtumia kohtalaisen vähän. Ja siitä huolimatta meillä oli mainiot 3 luppaa. Nyt enää se vaatimaton 12 kilometriä Rinkan kanssa pikamarssi. Oisko vitonen kasassa? Aurinko paistaa jo ylhäällä. Saa nähdä nukutaanko tänään ollenkaan. Taas ollaan reunalla. Pitää tuijottaa tarkasti, ettei jalka lipsaa. Joku 7 eessä. Nyt ollaan autolla uimassa. Heti nukkuu. Tarkkana tässä saa olla. Yksi askel lipsahtaa, niin tiputaan 10. Vähänkä tehtiin tästä kovempi juttu. Mitä tämä onkaan meille. Tuommoinen perus e-sportsmies, niin saa tulla koittaa. Mitenkään e-sportsmiehiä halaveera, mutta arvostan kovasti. Autot näkyy. Me tehtiin se, Antti. Nyt Niin, sitä vaan tuli. nopea uinti ja peseytyminen ja meillä on 4 tuntia aikaa nukkua ennen kuin auto starttaa kohti kotikontua.